CodeMate tarjosi meille tämmöisen alustan, tietokonepohjaisen, joko iPadiin tai sitten kannettavaa tietokoneeseen, millä meillä oli helppo mennä sinne asiakaspintaan, kartoittaa sen asiakkuuden tarve, millaista energiakäyttöä siellä on, ja sen perusteella sitten näyttää ne hyödyt, mitä me voidaan tarjota siihen kyseiseen kohteeseen. Taisi olla aika ainutlaatuinen IT-projekti, missä mä oon ollut mukana 20-vuotisen uran aikana, että ensimmäisen kerran niin suunnitelmat piti kutinsa, aikataulu piti kutinsa ja kustannukset piti kutinsa. Että hämmästyttävän hyvin johdettu CodeMaten puolelta. Meillä oli hyvä vierailu Ouluun. Päästiin ohjausryhmänä tutustumaan heidän tekijöihinsä, henkilöstöön siellä. Ja todettiin, että se ilmapiiri oli tosi nuorekas, sillä oli luova ja semmoinen rento, hyvä, tuottava meininki. Että se antoi jo projektille hyvät eväät viedä sitä eteenpäin.